Tervehdys. Tässä ollaan matkalla Poronpolulle Melkuttimelle yöksi ja tosiaan Vantaalta lähdetty ja 13 kilsaa ajettu. Eletään kesäkuun ihan loppua ja aika hyvä ilma, joku ehkä 23 astetta ja lämmintä luvattu ja jopa ukkosta ja ukkoskuuroja. Vähän jännittää sitten se, että mitä se tarkoittaa mulle, että mulla on sade tai tommonen Gore-Tex-takki mukana, mutta ei juuri mitään muuta, mutta eletään vaarallisesti. Alkaa olemaan ehkä parikymppiä ajettu, varmaan hiukan ylikin. Ja tänään siis noin 90 tulee kilsoja. Ja en oo ihan tarkkaa mihin menen yöksi. Jossain, onko se Iso Melkutin, se järvi, missä ajattelin olla yötä. Mutta ehkä mä menen sit vaan sinne, mikä näyttää hyvältä. Ja huomenna sitten vähän yli Satku tulee, en muista ihan tarkkaan. Hiukan toista reittiä ajattelin tulla takaisin Vantaalle sieltä. Otetaan kalustotsekki totuttuun tapaan ja fillari, titsku, Van Nicolas, Laufin keula. Sitten mulla on pari tämmöstä 15 litran säkkiä. Toinen on sivuttain edessä ja toinen on sitten tossa takana pitkittäin. Ja sitten uutena hankintana on tommoset kuulokkeet, luujohde kuulokkeet, missä kiva kun kuulee niin kuin kaikki muut äänet, kun ei ole tuolla korvakäytävässä noin. Nää on halpis mallit, mutta ihan hyvältä ne tuntuu kyllä tähän mennessä. Rajamäellä alkaa hiekkapolkua ja 35 kilsaa takana, eli on hiukan reilu puolet jäljellä. Ja mun käsittääkseni nyt on enemmän sitten hiekkatietä. Tähän mennessä ei ole ollut kuin ihan ehkä 5 kilsaa, mutta katsotaan, nyt on enemmän. Kypää tuli täyteen. Ei oo kovin kovaa menty, mutta tossa on käyty jo syömässäkin. Ehkä tää ajaminen on mennyt jotain parikymppiä, mutta ei tässä ole mihinkään kiire. Tavoite olisi päästä niin kuin sinne Poronpolun tai sinne Melkuttimen järven rannalle. Varmaan nyt 6 ainakin. Sais teltan pystytettyä ennen vesisadetta ja sit pitäisi ehkä ainakin sadetutkan mukaan niin tulisi illalla jostain 8-10 ehkä vettä oikein kunnollakin, niin olisi hyvä päästä sillä niin kuin suojaan ja sitten alkaa taas ihan ok ilma. Aikamoinen mäki. Ei taaskaan varmaan kamerassa näe, mutta toisiksi pienimmällä vaihteella.
kuuromainen. Ehdin just vetää takin päälle, sit se vähän laantui. Eikö se mitään? Täällä on aika lämmin kuitenkin, tämmönen vähän ukkosta ilmassa. Jatketaan, tässä on varmaan ehkä 20 vielä jäljellä. En ole ikinä ollut täällä. Ei oikein tiedä missä päin on. Luotan tohon Garminiin ja se vie mut johonkin. Nyt on kunnon suota tässä oikealla. Aika makea paikka. Taas tuli vesisade ja onneksi on niinku tosi lämmin. Nyt ollaan lähellä Räyskälän lentokenttää. Räyskälän kyläkauppa. Tossa metsä ja hiekkavallin takaa Räyskälän lentokenttä. Tämmösen pienlentokoneita ja siellä on joskus pidetty RR-kisoja, road racing kisoja, moottoripyöräkisoja ollut siellä varmaan 2-3 kertaa ainakin. Ehkä viimeksi joskus vuosituhannen vaihteesta tai hiukan ennen. Ehkä vuonna 2000. Ihan just. No niin, nyt ollaan niinku varmaan satoja metrejä enää siitä laavusta, eli se on joku melkuttinen tuplalaavu tai joku tämmönen on kartassa. 89 kilsaa tuli just täyteen, muutaman mutkan on tehnyt 6 tuntia vähän yli ruokataukoineen, tai itse asiassa kaikkineen taukoineen, mitä tossa nyt sitten on pari kertaa käynyt kaupassa ja käynyt syömässä. Ihan jees reissu, vaikka hiukan vettä tuli, mutta se ei haitannut oikeastaan ollenkaan. Ja nyt sitten teltan pystytys ja uimaan ja varmaan ruokaa naamaa. Ei ollenkaan pahempi teltan paikka. Aika paljon porukkaa täällä on retkeilijöitä ja fillareita. Kävin uimassa, niin ihan kirkasta vettä. Voin käydä ottaa sieltä vähän filkkaa. Näkyy niin aika kirkasta vodaa. Nyt lähdettiin Isomelkuttimelta kohti Vantaata ja en mennyt ihan sitä reittiä mitä mä ajattelin, mutta tarvii viedä roskat ensiksi tohon. En mä nyt löydä mitään muuta kuin sen Räyskälän kyläkaupan tai katsotaan tuleeko tästä jotain vastaan. Jos parkkiksella ei ollut mitään roskista. Mutta todella hieno paikka. Siis kirkasvetinen järvi
käsittääkseni se oli Iso Melkutin se järven nimi ja tarvii tulla uimaan kyllä sinne ja ottaa sukelluslasit mukaan. Vähän huonosti nukuin, mutta joskus varmaan 3 aikaa hereillä ja 5 aikaa hereillä, mutta kyllä mä sitten sain kuitenkin nukuttuakin jossakin välillä. Mutta ihan ok telttailupaikka. Tässä on tosi paljon noita tommosia poronpolun noita maastopyöräreittiä ja vaellusreittiä. En mennyt kauheasti niitä nyt, että välillä niitä kylttejä näkee tossa, mutta nyt tänään mennään ehkä enemmän hiekkatietä ja asfalttitietä pitkin. Sitten on Räyskälän kyläkauppa, oli aika tämmönen klassinen kauppa. Kyllä kävi eilenkin tässä, nyt tarvii täyttää vesivarastot tossa. Pitää näköjään ansaita taas. Täällä todella upean näköiset maisemat ja hyvää hiekkatietä myös. Räyskälän kyläkaupalla oli puolalainen pillarimatkailija. Sillä oli peräkärry, missä oli sit sivulaukut ja hyvä kyltti siinä, että need water and food and beer. En tiedä antaako porukka sille pisseä tai tarjoako sitten pysähdyspaikoissa, voi olla. Siinä oli aika monen maan liput kyllä, et aika pitkä reissu on ilmeisesti tehnyt jo. Oikein mukavaa tämmöstä pikkukiveä. Jaha. Mikäs este täällä? Esteet on tehty alitettavaksi. Yllättävän pitkä matka on tuolta Räyskälän lentokentältä tonne Lopelle. Mulla oli niinku eka stoppi siellä ajatus olla. Nyt on vedetty tämmösiä kärrypolkuja, mutta jos nyt on tultu jo 20 kilsaa ja tässä on vielä jotain muutamia kilsoja Lopelle. Helvetti, ei enää mäkiin jaksa. 70 ajettu ja
30 astetta lämmintä, niin alkaa olla aika 72 kilsaa näköjään ajettu. Todella kuuma ilma. Aletaan olla sivistyksessä. Tampereen tie ylitys ja olisiko tästä joku 10-15 vielä. Kotosalla ollaan ja aika kuuma reissu oli. Varmaan luulisin, että 30 astetta on lämmintä. 94 kilsaa. Kerran kävin kaupassa ja kerran kävin jostain juotavaa jostain kioskista. Ei kun 2 kertaa kävin kaupassa. Ei muuta. Kannattaa mennä kyllä Lopen suuntaan gravelillä tai maasturilla. Oli hienoja paikkoja.